Niin tässä videossa pikkusen prosentin sisältöä. Prosenttihan tarkoittaa sadasosaa, eli jos tässä on 100 ruutua, niin jos otetaan yksi ruutu tästä, näin maalataan, niin se on 1/100, eli 1/100, 1/100, desimaalilukuna se on 0,01 ja prosentteina se on 1 kokonainen prosentti. Jos maalattaisiin tuota vaikka 5 ruutua täältä, niin se on 5/100, 5 ruutua tästä koko neliöstä, eli 5/100, desimaalilukuna 0,05 ja prosenttina 5%. Jos maalattaisiin puolet, niin se on 50%, eli 50 sadasosaa. Ja sama vähän tutummilla asioilla. Eli jos meillä on 10 seteli. Ja ajatellaan nyt vaikka 2 euroa siitä, että montako prosenttia 2 euroa on 10. Niin sehän lasketaan 2 euroa 10, eli 2 euroa jaetaan 10 eurolla. Tämähän on 0,20, eli 20%. Tämä voidaan ajatella myös sillä lailla, että ne lavennetaan sadasosiksi, eli lavennetaan 10, niin tulee 20 sadasosaa, joka on prosentteina 20%. No, paljonko on 5 euroa 10 eurosta? Kukapa vastaisi? No Eero. 50%. Paljonko? 50%. Niin. Sehän lasketaan 5 euroa 10 eurosta, eli 5 euroa jaetaan 10 eurolla. Sehän on puoli, eli 0,50. Ja se on prosentteina 50%, niin kuin Eero sanoi. Seuraava tehtävä. Mitä se olisi 2 euroa 20 eurosta? Mitäpäs sanotte? Et. 1%. Niin, se on hyvä kysymys. Onko se prosentti? Jos se olisi prosentti, niin sehän olisi silloin 1/100. Ja 100 kertaa 2 euroa, niin tulee 200 euroa. Eli 2 euroa on 1 prosentin 200 eurosta. Eli 2 euroa 200 eurosta on 1/100, eli 1%. Mulla nyt ei ole niin paljon rahaa, että voisin näyttää tämän jutun, että 2 euroa 200 eurosta. Mutta mitä on 2 euroa 20 eurosta? No niin, miettikäähän nyt äkkiä. Onko 5? 2 euroa 20 eurosta. Onko 5? 10. Meni arvauksen puolelle. Lasketaanpa tämä vielä. 2. No niin, oikeitakin vastauksia tulee. Saa nähdä, kuuluuko ne tällä videolla. Tämä mikrofoni on niin kaukana teistä. Siis 2 euroa 20 eurosta. Miettikäähän nyt kunnolla tätä juttua. Siis 2 euroa 20 eurosta. Se on 10%. Eli 10%. Desimaaliluvuksi, jos tämä muuttaa, niin se on 0,10, eli prosentteina 10%. 1/10 on sama kuin 10%. Ja sama tuosta kuviosta vielä viimeisenä, eli 10% on 10% tästä koko kuviosta. 10/100. No sitten samaa voisi vielä ottaa näin, että ei olisi niin tylsää, niin paljonko on 50% suffelista?
yhdestä suffelista. No, sehän selviää. Tuossa on suffeli ja se on tuossa suunnilleen, eli puolethan se on 50%. Tämä esitys loppuu tähän, kun suffelisuussa ei saa puhua.